Eskelikyttä, moi! Tänään mä olen Auroran ensi-illassa pukeutuneena itse Auroraksi. Mulla on mun hauki mukana, mulla on mun toppatakki. Ja mä ajattelin tänään kysellä yhden kysymyksen, joka on mun mielestä leffan tematiikka. Että koska olet viimeksi sanonut, että rakastan sinua? Ja muutenkin kysyn kuulumisia. Arkka, kenenkä tapaamista odotan eniten? Miitta Sorvalin. Siis kaikki oli tosi hyviä leffassa ja sillä on hyvä leffa, mutta Miitta Sorvalin. Kuin kaksi marjaa. Hauskaa elokuvailtaa! Mä ajattelin kysyä yhtä asiaa, koska tää Mimosan Mimotska, kavereiden kesken Mimotska, niin hän on aika tämmönen sitoutumiskammonen. Näin on. Onko se oma henkilökohtaista? Ehkä. Koska sä oot viimeksi sanonut, että mä rakastan sinua? Tänään. Täällä on päätähti. Täällä on Mimotska. Mitä kuuluu? Mitä sä oot tehnyt? Mitä? Eikö sä ihan sun näköinen? Sä oot ihan Auroran. Mitä mieltä sä oot tästä luukista? Nyt ihan oikein. Onko mä niinku, onks mä neilannut tän? Mutta ei tässä... Kynnet ei oo. Kaikki muu on. Siis haukea myöten. Ihan mieletön. Koska sä oot viimeksi sanonut, että minä rakastan sinua? Kyllä mä oon mun perheelle sitä sanonut aika usein. Koska sulla on viimeksi sanottu, että mä rakastan sua? Perheenjäseneni myös tässä ihan vastikään. Se meillä on surullista elämää, koska ei mullekaan, en muista koskaan. Se on perhe pitää huolta noista, mutta niin. Olis kyllä kiva, että pitäisi joku muukin. Nyt sä voit halata itseäsi ja onnitella. Sä halaat itseäsi tässä. Mä en kestä apua. Mä pahoin, että mä rupean itkettää. Sä et niinku tiedä, että sä oot niinku mulle semmonen... Pistä puhuu. Mä mietin, että sanon jotain tosi fiksua. Nyt mä en osaa sanoa mitään. Sanotaanko, että sä oot yksi niistä suurimmista vaikuttajista ollut mulle. Minä rakastan tätä elokuvaa. Koska sä oot viimeksi sanonut, että minä rakastan sinua? Me tuolla töissäkin. Ja kotonakin, niin saattaa sanoa näin, että sä oot ihana, että mä rakastan olla tässä teidän kanssa tekemässä töitä. Mutta se, että mä sanon, että mä rakastan sinua, niin siitä on vähän aikaa, että mä olisin ihan suoraan näin sanonut. Tämä mun teoriani on tästä, me sanotaan liian vähän sitä. Joo, mä oon samaa mieltä, että rakastan sinua. Miitta Sorvali, minä rakastan sinua. Voiko mä äkkiä sanoa? Voi sanoa, tää on it is true. Ei se ole keneltäkään pois. Ei ole meitäkään. Ei se ole. Koska sä oot viimeksi sanonut, että minä rakastan sinua? Mä sanoin noin puoli tuntia sitten. Eli sä oot rakastanut. No niin. Koska sä oot viimeksi sanonut, että minä rakastan sinua? No en mä varmaan ihan suoraan noja sanon. Vähän aikaa noo. Ei ku olempaas. Mun tyttärelle sanoi joka ikinen päivä. Oh, se on entä romanttisessa mielessä, koska oot sanonut viimeksi? Koska jos et oo sanonut, niin voit sanoa mulle ihan koska. Milloin sä oot viimeksi sanonut, että minä rakastan sinua? Eikö se ole hirveetä, kun tajuat, että et ole sanonut? Kristallisnoutas, terve! Eskarikyttä, Auroran ensi-illassa ajattelin ihan makailla täällä maassa leffan kunniaksi.